Joo, tiedättekö ihmiset, mikä tämä on? Tällä on noita haalikon panoksia ja keväällä sitten tuossa, niin minä näytän tällä, että miten tällä laattaa niitä panoksia ja tehdään ja näin nikkästi. Siinä on nyt Mikado värillisiä jikipäitä. Nää tekee joka paikasta suopi, mutta tieltä peritään suopi. Ja jikiseinä alkaa siinä nyt pikkuhiljaa muodostua. Koukkuja ootellaan vielä, että tullut litse, niin suohan kaikki. Ja ainakin sitten jatkuu tuonne vielä tuo seinä. Sitähän siellä oli jotkut ihmetellyt, kun minä tilan kuvalle ja näin, että ei saa mainostaa, niin se nyt on vähän semmonen homma, että se tämä mainostaminen ja töissä kuvaaminen, niin se kuuluu tähän minun työhöni. Työkuvaani. Ja kuka se nyt ottaa mainostamisen ja kuka ei, että sehän on luojan lykky, että minä suon tällä töissä kuvata, niin tullu aina jotta pätkeä päivää, että kuleeksi ja turisen tiellä, niin niitä harvoja työpaikkoja on, missä sen suotin kameran kanssa heilua, että yhdestä on jo joutunut lähtemään, niin tiellä on se siunnaus kuitenkin, että saa kuvata. Ja soppu kaikki uudet tuotteet ja tämmöiset testi, niin sehän on siunaus. Joo, ja tässä tullut sitten tämmönen pähkinä, niin tämmöisiä tämän näköisiä tarroja tullut. Pottukalastaa tarroja. Ja minkä tahansa, aina kun asiakas tilaa, niin tilaspa se minkä tahansa tuotteen onekieliltä tai käpikiltä ostamassa, niin tarra tullut kylykkeen plus siihen tullut vielä mukkani 110 senttiä pitkä kalamitta. Potun virallinen kalamitta. Ja tämä on liimattavaa kansa, sen pystyy venneeseen liimomaan. Tai mihin tahansa, näitähän tässä viime kesänä näkyy, mutta tätä on vielä vähän parannettu. Niin minkä tahansa tuotteen ostajalle, niin tarra ja kalamitta tullut kylykkejä. Sitten muistaa aina tilauksen, kun tildonin laittoi, niin lisää tietoihin sinne, että haluaa tämän tarrajan mitä. Kun ei voi aina tietää, että kuka tilo se haluaa ja kuka ei. Joo, nyt se lakkaa viikonloppu ja viikonlopun viettoon lähettään tästä ja työviikko ohi ja ei siinä mun mitään, mukava viikko, paljon touhumista tuossa ja ensi viikon loppuna ollaankin sitten niin monen kerran Kallaves-messulla, eli ne on Kuopiossa messut. Ne on sitten ensi viikon loppuna perjantai-sunnuntai taisi olla sen päivät ja siellä ollaan myymässä ja katsotaan mitä kaikkea sinne suohaan sitten. Tullaanko avovesi kautta ajatellen ja jikaussettejä, virvelit ja setit ja tämmöset sinne ja siinä se näkyy sitten tuossa viikon aikana, että mitä sinne tullaa, kyllä informaatiota sitten tullaa ensi viikolla siitä, että mitä kaikkea on luvassa ja näin pois päin. Ei tässä mitään tämän kummasempia, minä lähden tästä kotiin ja palataan tuossa niin Astialle seuraavassa videossa.